nyt tulee semmoista niinku imitaatio taas jälleen kerran möykeröi imitoi teille. Mä oon tässä niinku monesti pähkäillyt sitä, varsinkin esimerkiksi täällä stadin keskustassa kun liikkuu, niin täällä on vähän tällaista ihmistä, jolla tuntuu, että on tungosripulia. Eli kirjaimellisesti pitää survoa se oma perseenreikä kaiken tämmösen ihmispaljouden läpi, vaikka väkisin. Ja ei jaksa odottaa millään tavalla. On esimerkiksi, puhutaan vaikka, että olisi kyse uudesta Linnanmäen laitteesta, niin siinä on se homman nimi, että kun ihmiset haluavat kaikki tähän laitteeseen, niin siellä on heti jonossa ensimmäisenä Bertit, Pirkot, Maijat, Ullat, Taijat, Heikit ja mitkä muut. Niin se on tyypillistä niillä, että nyt mä haluan eka, mä haluan eka. Ja sama on se, että jos yksikään ryysää siihen eteen, vittu, mitä sä siihen tulit? Mä olin ennen sua, saatana. Niin pois siitä. Se on vakio. Ja tää sama efekti tapahtuu junaan. Junaan kun menet. Tai menet ratikkaan. Mikä jumalauta siinä on, kun ihminen ei jaksa odottaa? Mikä jumalauta siinä on, kun ihminen ei voi päästä vanhuksia esimerkiksi istumaan penkille tai päästämään niitä ensimmäisenä ulos junasta tai junaan sisälle, tai minkä takia ihminen ei vaan yksinkertaisesti jaksa odottaa? Mikä jumalauta siinä on? Miten voi olla niin vaikeaa odottaminen? Jos sä meet junaan, sulla on muutama hassu odotussekunti siinä, mut ei. Vittu, minä haluan olla eka. Minä olen eka, et sinä saat. Vittu, vaikka sinulla olisi kiire, niin minua ei se haittaa. Niin mä en niinku ymmärrä tällaista, mikä tää juttu on? Niin yksinkertaista edelleenkin, kun tämä on sanoa. Juna, kun saapuu pääkallo paikalle, mikä on pääteasema, päästä ihmiset ensiksi ulos ja sitten vasta se oma perseenreikä sinne sisälle. Sama juttu. Jos näet raskana olevan naisen, päästä hänet istumaan ja vapauta oma paikkasi, ellet nyt ole jollain tavalla kipeyttänyt omaa jalkaasi tai omaa perseenreikääsi tai jotain muuta. Niin jumalauta, maalaisjärkeä, vanhus, anna hänen istua, äläkä seisota häntä. Miten voi olla niin saatanan vaikeaa? Niin kaikki tää, älä ajattele aina sitä omaa perseen reikää. Kyllä, olen puhunut.